Koivumäen kartano. Ruokarauha jo vuodesta 1792. Tämä upea Koivumäen tila Kuopiossa on alun perin Ruotsin kuningas Kustaa IV Adolfin perustama isojaon yhteydessä vuonna 1792. Sitten lopulta kuitenkin paikallinen kauppaneuvos Gustaf Ranin osti tämän tilan pakkohuutokaupassa vuonna 1896. Ja siitä lähtien tämä onkin toiminut kuopiolaisen liike-elämän ja juhlien keskuksen. Tämä kerrassaan upea päärakennus, hirsistä rakennettu päärakennus on Gustaf Raninin tyttären Alma Biesin rakennuttama vuonna 1907. Ja lähdetään tutustumaan siihen vähän tarkemmin tuolta sisältä. No huomenta. Huomenta. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Minä voin laittaa takkiin. Kiitos. Sinnepä, ole hyvä. Huomenta. No niin, tervetuloa tänne Koivumäen kartanolle. Minä olen Jenna ja toimin teidän kokousemäntänä tänään. Saako teille olla kahvia? Kyllä, kiitos. Koivumäen kartanolla on useita pieniä saleja, joissa voi järjestää koulutuksia, kokouksia, asiakastilaisuuksia omassa rauhassa. Nyt olemme suurimmassa pääsalissamme, juhlasalissa. Tänne mahtuu noin 30 henkeä ja pelkillä tuolilla noin 80 henkeä. Ja kartanon kellarista löytyy saunatilat. Semmoiset, jos on tarvetta, niin kokouspäivän päätteeksi oikein kivat. Käydään katsoa. Ensi kerralla kun me pidetään kokouspäivä, niin voin kertoa, että varaamme myös saunatilat. Kartanolla kokouspakettiin kuuluu aamukahvit, lounas, iltapäiväkahvit ja kokoustila ja välineet. Kartanolla on kaunis maalaismaisema, jota kannattaa ehdottomasti hyödyntää päivän ryhmätehtävissä tai happihyppelyissä. No niin, hyvää päivää. Tervetuloa lounaalle. Minä olen Teemu, kartanon keittiömestari. Mulla olisi tässä kotimaista naudanrintaa. Kenelle oli tätä? Sitten Kallaveden kuhaa. Sieltä. On kyllä hyvät tilat täällä. Joo, tykkäsin kyllä oikein. Mitä olit mieltä tuosta ruuasta? No se puolukkasetti oli oikein mahtava makuinen.